tuo mies voisi olla mun asiakas, mietin tympääntyneenä. Voisin törmätä missä tahansa miehiin, joiden kanssa olin maannut. Se voisi olla kiusallista, mutta me molemmat oltaisiin kuitenkin samassa asemassa. Kumpikin oli tehnyt jotain, millä voi saattaa toisen pinteeseen. Yksi päivä, kun olin muuttanut kotiin ja olin saanut tuosta työstä tarpeekseen, niin sitten mä vaan päätin, että nyt voisi kirjoittaa tämän koko jutun. En mä siinä vaiheessa ajatellutkaan, että mä sen pistäisin julkaistavaksi. Et mä vaan siihen pistin kaiken sen turhautumiseen. Tai en mä pyrkinyt selvittämään siinä mitenkään, että justiin sen motiiveja tai sen jotain moraalikäsityksiä, että mä vaan kirjoitin silleen, niin kuin ne tapahtumat tapahtuivat. Että oli hirveästi kirjoittajia, joita ihaili ja sitten arvioi, että mitä itse haluaisi tehdä paremmin. Vaan hiljalleen yrittänyt päästä sitä päämäärää kohti. No tämän kirjan tapahtumathan periaatteessa sijoittuu tosi monen vuoden aikavälillä. Että se on vaan tiivistetty siihen semmoiseksi pieneksi läjäykseksi se kirja. Aikaisemmin olin ajatellut, että sana huora oli vain olemattoman pieni osa mua. Pelkkä keino tienata rahaa. Nyt musta tuntui, että tuo yksi osa mua oli ottanut vallan koko mun elämästä ja olin muuttunut kokonaan prostituoiduksi. Kaikki oli pelkkää lihan vuorovaikutusta ja pelokas sielu hukkui jonnekin kuoren taakse. Paha sanoa, kun on vaan silleen omalta kohdalta kokemusta, mutta kyllä se syö ihmistä. Että ei, siis yleisö ei osoittele mitenkään anna sitä leimaa, mutta kun sen antaa itse itselleen, niin sehän siinä on se hankalin. Just semmoinen häpeä, että kaikki kattoo ja on tehnyt väärin. Ojensin käteni varovasti ja koskin sitä. Vedin sen varovasti pois piilostaan ja otin syliini. Kumarruin sen ylle ja syleilin sitä ja mun rintaan koski. Se alkoi kehrätä ja musta tuntui, etten olisi ansainnut sitä. Mun mielestä se kissa oli niinku lanka siihen elämään, että se oli syy, minkä takia kannatti jatkaa ja semmoinen tuki ja turva siinä. Mä luulen, että tuohon tekstiin on aika helppo samaistua, niin kuin mä oon kuullutkin aika monelta. Että siinä on kuitenkin perus niitä semmoisia suomalaisia tunteita, just häpeää ja ehkä justiin nyt on itsetuhoa paljon nuorten keskuudessa. Niin kyllä mä luulen, että niiden on helppo ymmärtää sitä. Toisaalta se on aika inhottavaa kirjoittaa niin avoimesti, että mitä enemmän paljastaa jotenkin muille niistä. Tietysti helpommin on, tulee haavoitetuksi, mutta mun mielestä parasta, mitä lukijalle voi antaa, on kuitenkin suoraa tekstiä, eikä mitään semmoista kaunisteltua kyynisyyttä.